vaikka olis kenen puolella, niin sä lähet nyt pois siitä, se on, että tätä ei voi jättää näin. Ei tietenkään. Niin, no silloin menet kauemmaksi sieltä. Niin, mutta mä hoidan tätä. Mun on pakko vastaa tästä kaadosta, mutta sinä vaan räyät siellä. No niin, ja eikä me tiedetä, mihin tää kaatuu, saatana. Mutta epäilä, että se kaatuu tonne päin, mihin se nyt on kallellaan. Niin. Sitä jumalauta puusta ei tiedä mitään, mihin se silloin kaatuu, kun se lähtee omia aikojansa. Ja voi ottaa konkelo mistä tahansa tuolta puusta lentää sinne. Saatana, sä oot ihan tyhmä. Tässä ei, sun turvallisuus olisi, että sä olisit tämän puun kantomatkan ulkopuolella. Otetaan rauhassa. Otetaan tota sieltä ylhäältä. Siis tehdään tota saatanan kaatokoloa isommaksi. No miten käy niin? No tehdään niin. Kyllä se sit rotisee siinä, mutta terä jos menee tai vain menee vaikka että